vitonen sisässä ja 40 senttiä peli. Saako sitä pienemmäksi? Ei. Pistää 40 sentillä. Mun mielestä ainakin tälleen mä kuvasin. Mistä pitää painaa? Tässä? Olisiko se siitä? Joo. Nyt se zoomautui. Heti tuli 30 sentin voitto. Ilmeisesti. Hei, voi tuplata. Otetaanko sydän, punainen sydän? No, ota. Painoin no niin. Ihan väärä aikaa. Siinä ei ollut valo taustalla. Aa, joo, huono ajoitus. Se on hauska nappu. Nappina, siis hyvä tuntuma. Onko? On. Mä kokeen näistä kans. Nyt heti tuli voitto. No niin, nyt se on se. Oli. Heti oli. Vai vielä kyllä päätä? Joo. Niin, mun piti painaa sitä kans. Kato, nyt tuli heti taas voi. Oi. Ai, ei saanut sen enempää. Jes. Otetaan voitto taskuun. Mitähän noista turboista tapahtuu? Ylhäällä se lukee, mutta emme tajuta. Mä oon niin keskittynyt tähän. Niin oot. Hei, meidän piti pelata sitä kissapeliä. Niin, pelataanko kissa? Joo, more games. Tää on joo. Resoluutio on tosi loista. Tässä on kans 40 senttiä. Mennään. Tää on paljon hauskemman näköinen. Ihan. No niin. Sen voi gamblata. Ah. No niin, haaveilija. Liisa. Ei ole Emma, vaan Liisa. Se loppuu sitten. Älä paina vielä. Kato nyt, toi on ihan pössyissä tuolla. Niin no, tapahtuuko aina mitään? Ei. Nyt on. Onpa rahat loppu. Eikö sun katosta antanut mitään? No niin. Nature Saber. Tääkö me semmoinen? Joo. Saatiin vielä. Nyt se loppu. Sinne jäi 1 sentti. Eikä jää. Ei jäänytkään. Mä katsoin siinä. On. Tähänkö loppu? Joo. Eikö meillä ole seteleitä enempää? Ei ole. Se on tonne. Se on hauska. Joo. Mun tekee mieli pelata tää hieman enemmän. Ai ja. Joo. Kokeillaan se. No niin, se meni 20. Vähän rahaa. Ei nyt kyllä koko rahaa pelata. Ei niin, mutta vähän se voisi kokeilla. Sitä vähän lisää. Mitä siellä tapahtuu? Ai joo. Ai joo, ei tullut mitään. Näytti ihan... Nyt tulee. Uh-huh. No niin, otetaan take win. Päästikö vähän tuolta tavalla? Tissit näkyy hei, siellä. Tappi. Hei, nyt tapahtui hei. Jotain. 7 senttiä. Tuossa on paljon enemmän pelejä tuossa toisessa automaatissa. Voi tuo, onks varmaan te täälläkin on? No katsotaan tossa. Jättimeloonit, kissit, lohikäärmekset, joo. Saanko tähän ääntä enemmän? Sai, hyvä. Ennen pahemmin sanon mitään. Ei täällä kuin paljon mitään kuulu, joo. No nyt tuli pupuja. Joo. Yes. No niin.
tulee toi meidän ruletti, niin sillä tossa noin, niin sillä ehkä pääsee tänne ylös. No, mä veikkaan. Kaksi. Tuplaatko kaksi? Ai ai, nyt on kuule kämpläämistä. Ei. Hapa hapa. No nyt meillä, kyllä se kohta tulee. Se kiusottelee, kyllä se sieltä kohta tulee. Nyt noita kissoja alkoi näkyä tossa jotenkin kauheasti. No niin, voitot taskuun, voitot taskuun. Hei, nyt siinä on mennyt 5 euroa taas. Pelataan vielä vähän. I'm feeling lucky. Tulis nyt liisat siellä. Noi on jätkilläkään mitään. Tällainen imukone. No kai nyt kun sä painelet noin nopeasti sitä. 14. Meinaatko? Meinaan. No niin, eipäs mennyt. Ota take win. No joo, bye-bye. Se ei päästä meitä lähtemään. Noin. Kämplää se. Musta. Musta. Ei ollu. Pitääkö ottaa? Mun tekis mieli pelata ne lopukki. Kyllä niinku 25 euroa koneisiin. No nyt on perjantai. No sun päätös on sun. I'm feeling lucky. Just joo. Joo, joo, mennään vaan. Nää voitot olis jäänyt saamatta muuten. Niin. Sanot sitten vasta, kun ollaan 20. Joo. Oi, kun menee kissaa paljon siellä. Niin ettei jäädä kissaa kanssa sanomaan. Antas nyt ton. Tää on niin tyhmä. Antas nyt vähän toukka sieltä. Häppössy. No niin. Yes, sieltä se tuli. Sieltä se tuli. Nyt ottaa päähän, että meillä ei ole panosta enempää. Loop up. Oliko tää huono? Ilmeisesti 3 olisi ollut hyvä. No, olisi varmaan parempi ollut. Touch to start. Okei. Okay. 3 spins, yes. Okay. No ja siis paikassa. Jääköhän ne tohon tauluun? Niin, ne on siinä taulussa. Juu, nyt mä tajusin. Joo, kissaa nyt sieltä, kiitos. Ei se anna kuule mitään. Se oli siinä. 400. Eli 4 eukkaa tuli.
sinne olisi melkein voinut kämplätä, niin me oltaisiin päästy siihen 20. Meni jo. No niin. Sori. Kyllähän se imen loput sitten kanssa. Yes, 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 yes. Tähän on anto päällä. Kuuluisat viimeiset sä. Nyt sitä 4 tuommoisia voittoja enemmän, kiitos. No. Okei, nyt sä voit sanoa sen. Että mitä minä sanoin. Moi. Pelaamalla voi saada häviöt takaisin. Päästinkö me edes omillemme? Päästi. Nyt ei varmaan kämplätä. Ei kämplätä. Sitten se painaa vahingossa. Niin. No nyt siellä on sitten 28 euroa. Eli siis me ollaan nyt 3 euroa voitolla. Joo. 3,20 voitolla. Joo. Otetaan voitot ulos. Anni. Onne.